Hirvee. Tuli jälleen tuolla Varkauden Rismassa käytyä pienet ostokset tekemässä. Joten eiköhän esitellä niitä. Otethan tästä ensiksi reppu perinteiseen tyyliin, eikä kanan kotkotustyyliin. Täällä on rillikylkeä. Täällä on herkkumaan sillin kurkkusalaatti. Ja toinen sillin kurkkusalaatti. Viittekö, täältä tulee hyvää tuoksua. Sitten täällä on rilliboileri. Kokonainen boileri. Sitten olisi kaksi puussukkata. Olisi kakapaperia pyllyreijälle. Spruittia. Spruittia. Juustoportti, täyteläinen kriisipuuro. Et mansikki hillo. Kokikartano skepa kriisillä. Toinen skepa kriisillä. Rainbow sisken ne tikka mäsänä. Apelsiini täys mehu. Ja sitten toinen pussukka täältä vielä. Spruittia. Maitua. Maitua. Ja vielä appelsiini täys mehu. Nonni, semmoset ostokset oli. Ei nyt mikään häävit. Mitähän nämä makso? Oliko jotain 60 euroa. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin odotetaan vähän punaista maitoa. Oi. Tekipäs se höpyä. Noi, mukavat päivät. Ja hyvät uudet viikot kaikille, niin se on morjes.